niin, hei vaan kaikille. Se on Eetu tässä pitkästä aikaa. Mä ajattelin, kun nyt taas tehdä. Mä en oo pitkä aikaa tehnyt mitään videota, mutta nyt mä aion taas ruveta tekemään. Mä oon saanut jalkapallomaalin, niin mä ajattelin, että siitä tuo jalkapallovideoita ja jotain haasteita ehkä joidenkin kanssa. Mutta nyt tulee vielä yksi tramppavideo. Otetaan. Menee sinne. No niin, nyt päästään. Nyt päästiin tänne trampoliinityöhön. Ja muut voi. Ja leppuja. No niin, tää oli tämmönen lyhyt video. Enemmän joku ilmoitusvideo, mä taas jatkan. Videota ei jättä hengestä huono kunto. No ja, se ois moro.